Tänä pääsiäisenä takatalvi 2016 on entistä hurjempi. Tule ja koe kauhua. Hei, ollaanko halimurhaajaa? Joo! Hei, minne te menitte? Voi Jutta. Ei! Jännitystä. Komediaa. Hei, tiedätkö muuten mitä tapahtuu, jos Jonne ajaa kolarin mopoautolla? No? Tulee jonnettomuus! Toimintaa. Kuumia tunteita. Musiikkia. Meillä on metsässä nuotiopiiri. Romantiikkaa. Lisää musiikkia. Syömään! Lisää toimintaa. Hämmennystä. Lisää hämmennystä. Poikki! Ei tästä tuu yhtään mitään. Kyllä tähän projektiin tarvitaan nyt jotain partiohenkisiä tyyppejä, että tästä saadaan mitään aikaiseksi. Muuten tää elokuva tulee olemaan ihan täys floppi. Sitten meillä on täällä paikalla jotain epämääräisiä viikinkiheepuja, mitkä vaan on, ei se tee ees oikein mitään lasittunut katse. Sitten, miksi mulla on tonttuja mun setissä paikalla? Turvamiehet, tulkaa viemään nämä häiriköt pois! Noniin, eiköhän me sitten siirrytä seuraavaan ottoon. Kolmannella lähtee. 1, 2, 3, käy! Takatalvi The Movie. Tänä pääsiäisenä. Ilmoittaudu nyt. Takatalvi The Movien mainosvideo on vain mielenkyhäilmä tulevasta leiristä. Mikään videolla esitetty tuskin käy toteen. Videota kuvattaessa ei vahingoitettu pieneläimiä eikä partiolaisia. Tulevaisuudessakaan partiolaisia tuskin vahingoitetaan.